Tervetuloa Tapanilan erän viikkomakasiinin pariin. Tässä aiheemme tällä viikolla. Tapanilan erän järjestämä Vierumäki Cup kerää tyttö- ja poikajuniorit Vierumäelle. Selvitimme, miten salibändimailat ovat kehittyneet vuosikymmenten varrella. Uskokaa tai älkää, mutta tämmöisillä mailoilla pelattiin salibändiä vielä 80-luvulla. Me pääsimme Tapanilan erän naisten liigajoukkojen mukaan tutustumaan, millaisia uunituoreita mailoja on tullut. Nyt ollaan Mosa-hallilla alakentällä ja täällä naisten liigajoukkue testaa juuri uusia mailoja. Kerro meille ihan lyhyesti, että mitä Fatpipella on tänä keväänä. Mitkä tuulet nyt salibändissä puhalta? No nyt ehkä tällä hetkellä ennen kaikkea kiinnitetään huomiota lapamateriaaleihin ja sitten erilaisiin varsimuotoihin. Ja sitten tavoitellaan mahdollisimman kevyitä mailoja. Se on ehkä se tämän hetken tilanne. No nyt kun ajatellaan Fatpipeakin yrityksenä, niitä mailoja on tehty jo ties kuinka pitkään, niin kertaa ihan sille lyhyesti kansantajuisesti, että minkälainen tuo mailojen kehityskaari on salibändissä ollut? No sanotaan niin kansantajuisesti, että mailat on lähtenyt kehittymään ensin varresta, mikä taipui holtittomasti ja oli todella löysä. Sen jälkeen tuli varsi, mikä ei taipunut ollenkaan, ja nyt on semmoinen varsi, mikä taipuu just sen verran, kun pelaajat haluaa. Ja samaan aikaan lapoihin aloitettiin ensin suoraan lavoilla, ja sen jälkeen niihin tuli left ja right kätisyydet näihin lapoihin. Tässä pähkinänkuoressa kehitys. No tässä kun äsken katsoin tuossa sivusta, kun tässä naiset kokeili erilaisia mailoja, niin kerro vähän minkälaisia yksilöllisiä asioita sieltä mailasta jokaista pelaajatyyppiä kohtaan löytyy? Sanotaan ensimmäisenä kiinnitetään huomiota lapaan. Eli ruvetaan hakemaan, että minkä tyyppinen pelaaja on ja mitä odotuksia on siltä lavalta. Että on lapoja, mitkä on suunniteltu laukomiseen, lapoja, mitkä on suunniteltu syöttelyyn ja pallonhallintaan. Ja se on se ensimmäinen, mitä ruvetaan miettimään. Sitten sen jälkeen mietitään, että mikä on sopiva varren jäykkyys. Ja totta kai on niin, että jokaisen lavalla voi syöttää ja jokaisen lavalla voi laukoa, mutta niissä on pieniä nyanssieroja, että mikä sopii mihinkin. Kuinka helppoa tavallisen kuluttajan on mennä kauppaan ja poimia, jos nyt ajatellaan, että pelaa salibändiä ihan harrastuspohjalta, niin löytää se, mihin asioihin kannattaa siellä kaupassa kiinnittää huomiota? No kyllä mä lähtisin ensimmäisenä kiinnittää huomiota siihen, että se varren pituus olisi suunnilleen hyvä. Eli mä voin tässä helposti näyttää, että mikä on oikea varren mitta. Tässä mulla on varsi, jonka pituus on 101 senttiä, mä oon itse 180 senttiä pitkä. Ja nyt jos mä oon harrastepelaaja ja mä otan mailan tähän näin, niin mä vien nyrkin mun navan päälle ja silloin kun nämä on saman mittaiset, niin silloin on aika hyvä mittainen oikea maila. Tää on harrastemitta, että sitten täällä näillä huippupelaajilla niin se on sitten enemmän mieltymys, minkä mittaisella mailalla he pelaa, mutta tää on semmoinen hyvä, helppo sääntö, mistä aloittaa. Tuossa kun puhuttiin myös sitten varren jäykkyydestä, tuolla tuli lukemia, että mä käytän 2,7 ja käytät sä 2,3. Ja mitä nämä käytännössä tarkoittaa? Ne tarkoittaa sitä, että kuinka paljon se varsi taipuu. Mitä suurempi se luku on, sen notkeampi se varsi on, ja mitä pienempi se luku on, niin sen jäykempi se on. Mitä hyötyä on löysemmästä varresta versus jäykempi varsi? Mitä eroja niissä on? No sanotaan niin, että löysempi varsi on helpompi taivuttaa. Eli jos on vähemmän voimaa, niin sen varren saa helpommin taipumaan, ja siitä taipuvasta varresta saa enemmän voimaa laukaukseen. Sitten jos on enemmän voimaa, voi pelata jäykemmällä varrella, ja silloin saa vielä kovemman laukauksen. No teillä on valtava apu tässä liigajoukkueen kehityksessä. Jos ajatellaan vaikka Tuuli Huuskosta, erään naisten tähtipelaaja, niin miten pitkälle Tuulin mailakehityksessä, miten sitä asiaa viedään eteenpäin, miten hän miettii mailansa valintaa? No hänen kohdallaan yritetään löytää hänelle optimaalinen maila, ja se kyllä koskee ihan jokaista pelaajaa. Eli pelaajan täytyy itse ensin tunnistaa, minkä tyyppistä mailaa haluaa. Me voidaan kyllä antaa vinkkejä, että sun pelityyliin voisi sopia tämä maila, mutta kyllä se suurin merkitys on se, että silloin maila on parhaimmillaan, kun pelaaja luottaa siihen täysin. Me tullaan varmaan jossain vaiheessa tutustumaan ihan sinne teidän tehtaille, että miten nämä mailat syntyy, mutta kerro siitä, että minkälaista toi mailan kehitysduuni. Fatpipellahan on paljon laji-ihmisiä tietenkin töissä firmassa, niin minkälaista toi mailan kehitysduuni on? No siis sehän on periaatteessa se, että me saadaan täältä ja joka puolelta muualta kerätään tietoa siitä, että mitä meidän mailoista ajatellaan, mitä niistä puuttuu, mikä niissä on hyvää. Sen lisäksi me pelataan aika paljon itse siellä meidän työpaikalla. Pienpelejä lauotaan mailoilla ja testataan mailoja. Siitä se oikeastaan lähtökohtaisesti lähtee se kehitystyö. Miten nämä materiaalit on muuttunut vuosien varrella?
No sanotaan niin, että mailan painosta on lähtenyt semmoinen, että jos nyt tällä hetkellä meidän kevyimmät mailat on alle 200 grammaa, niin silloin kun Fatpipen ensimmäiset mailat tuli markkinoille, niin ne oli ehkä siellä lähempänä 300 grammaa. Et siinä on se ero, se kuulostaa, 100 grammaa ei kuulosta paljolta, mutta prosentuaalisesti se on yli 30%. No tässä on vähän semmoinen pehmeämpi tatsi palloon ja tämmöiselle ehkä vähän kohmelokätiselle niin tuntuu vähän käteen paremmalta ja tuntuu, että pallo on vähän paremmin hyppysissä. Käymme yhdessä aina, käymme aina rinnakkain. Vaikka esteitä on, joskus tiellä kohtalon, voimme kaikki ne voittaa, kun kuljemme vain. Tiemme yhdessä näin, rinnakkain. Tapanilan erä järjestää kauden aikana useita suuria turnauksia Vierumäellä. Kävimme tutustumassa, millaista meno Vierumäki Cupissa on. Tervetuloa Vierumäki Floorball Cupiin Suomen urheiluopistoon Vierumäelle toukokuun tyttöjen salibänditurnaukseen. 1 risti 2, erä voittajaksi. 1 risti 5, erä voitti siis. 100 risti 2, piste paremmaksi. Tässä taustalla pyörii Vierumäki Floorball Cup tyttöjen salibänditurnaus, jota on ollut Tapanilan erän kanssa yhteistyössä järjestämässä Suomen urheiluopisto ja Vierumäen Haaga-Heli ja AMK-opiskelijat. Joonas Lokonen, miltä tämä turnaus on näyttänyt ja miten järjestelyt sujunut? Turnaus on näyttänyt erittäin hyvältä, että ollaan oltu itse tyytyväisiä miten tämä on mennyt ja joukkueiden kanssa mitä on jutellut, niin kaikki on ollut tyytyväisiä ja pelit on sujunut erittäin hyvin ja tasaisia kamppailuita on ollut paljon. Te olette järjestänyt myös oheisohjelmaa noille joukkueille, tytöille, niin minkälaista oheisohjelmaa on ollut ja mitä joukkueet on siitä tykännyt? Oheisohjelma on ollut mahdollisimman paljon erilaisia lajikokeiluja, esimerkiksi skinballia ja kickbike on ollut erittäin suosittu ja myös otettiin uutena juttuna nyt melonta. Ja siihen on lähes kaikki joukkueet halunneet. Ihan kaikille ei pystytty edes tarjoamaan sitä mahdollisuutta, koska niin paljon oli halukkaita siihen. Mutta erittäin suosittuja ja tyytyväisiä on ollut joukkueet. Joo, ja minkälaista tosiaan palautetta on sitten joukkueelta tullut niin sekä ohjelmasta että turnauksesta kokonaisuudessaan? En ole itse asiassa yhtään negatiivista palautetta kuullut, että voisin olla aika tyytyväinen tähän suoritukseen tähän mennessä, mutta vielähän tässä on päivää jäljellä, että saa nähdä mitä joukkueet vielä kommentoi. Joo, eli todennäköisesti tulevanakin vuotena sitten samanlainen tyttöturnaus järjestetään, koska kokemukset on näin onnistuneita, eikö vain? Kyllä siihen pyritään, että saadaan ensi vuonna homma pyöriä ja vielä toivottavasti paremmin kuin tänä vuonna. Onneksi olkoon voitosta, miltä tämä tuntuu? Hyvältä. Onko ollut kiva tämä turnaus? Joo. Mitäs kaikkea te olette täällä tehnyt? Me ollaan oltu vesidiskossa ja oltu kaupungissa tää. Mikäs oli mukavinta, jos ei lasketa pelejä? Melonta. Tässä kaikki aiheemme tältä kertaa. Näiden kuvien myötä oikein hyvää kesää!
mitään muut kuin mahdollisuus. Ja tieto siitä, että mitä tahdon voin saavuttaa. Koval duunilla sijatpaan onnistuu. Kokeillaan ja sit taas noustaan, jos kaadutaan. Hanskat ei tipahda, periksi ei anneta. Ne sano et pysty, et voi, ei kannata. Mun korvissa se kaikki kuulostaa haasteella. Ne saaluu kurkkuunsa kun tulosta taas teen. Jatkan, jaksan, vaikka väkisin. Jos ois helppoa, kaikki tekis niin. Musta on voima, jota en voi vaimentaa. Pusken täysin aina vaan, mun ei täydy vaan mä saan. Katse eteen ja suu pielet ylöspäin. Tee vastoin käymisistä voimaa. Katse eteen ja suu pielet ylöspäin. Antaa tulla, kestän kyllä, perikseen tuu antamaan. Muretiminen ei takaseilistä tuo. Ja huominenkin tulee vaan, jos selvitään tänään. Mun pahin vastukseni kattoo peilistä mua. Se haastaa ja aina pyrkii mun pään kääntämään. Hakenut näkemystä mun meni kinitaan. Monaco vipeistä slummeihin Keniaan. Kaiken sen jälkeen on vaan positiivisempi. Asenne ratkaisee, on nähnyt omin silmin senkin. Aito ilo, vaikkei ympärillä on muut kuin pahaa. Ja toiset taas niin köyhiä, ettei niillä on muut kuin rahaa. Aloitan itsestäni, korjaa mun mielen. Nosta mun katseen ja mun suu pieleen.